virheili. Ehkä me nyt ensin tää pronssipaketteja painamassa. Nyt lähtee ensimmäinen paketti. Skip-paketti. Marketti. Pakettia oli aika huono, kun tarkemmin katselee. Laitoin kuitenkin Squareini pari tollaista hyvää itemiä. Toinen paketti lähtee tästä. Se on Rare pelaaja, Rare sopimus ja Rare positioni. Laitamme ne minun joukkueen, myymme loput jopa pelaajan. Koska rahaa on. 4. paketti. Aha. Siinä on komea valmentaja. Stadionikin tuli, mutta sitä me emme ota joukkueeseen, en tiedä miksi. Siis mun joukkueelta ne on. Ja sitten lähtee 5. paketti. Saimme näköjään 1000 kolikkoa, 4000 kolikkoa, kun tarkemmin katsoen. Vielä noin keskimäärin 10 pakettia, missä vielä jäljellä, kun saamme näistä quick-sellauksista. Otettavissa oli semmoinen 90 reikäs pelaaja. Ei ollut, siinä on joku ruotsalainen valmentaja, manageri näköjään. Ja en ota sitä näköjään joukkueeseen. 6. paketti oli nyt laskuissa mukana. Voitte kommenteissa sitten kommentoida, monesko paketti oli kyseessä. Ja siellä on Rare Healing. Nyt saan itse kontrolloinnin käteen. Oho, huijasin vähän takaisin alalle. Oho. Ja nyt lähtee. Sitten paketti auki. Sieltä tulee Boratti. Ota sopa. Karko. Myymme nämä loput paketit. Ja sitten materiaalit. Ja sitten lähtee 7. paketti. Ja sieltä tulee Appianti, vanha maalivahti konkari. Tunnettu Brasilian maalivahti. 91 pasee. Emme ota kuntoa pelaajille. Pelaajat ovat tiimissä kunnossa. Tuodestaan. Joko saisimme ensimmäisen 80 kokonaisuuspelaajia. Sitten loput lähti kylmän viileästi pois pitkialla ruutuun. Avaamme nyt jo 10. paketin aina. Voitte sitten kommentoimassa laittaa ensin huippujen kenen paketti avaamisesta. 1000 kolikkoa. Se oli aika hyvä. Keskivertoa parempi paketti. 11 pakettia. Nämä kuuletan tuli kun myymme siis. Nyt oli muuten harvinaisen paskapa. Rodriguez. James Rodriguez. Toimii kuin sveitsiläinen kello. Koska se on sveitsiläinen Rodriguez. Ovarakin ei antanut kyllä tänään mitään pelaajia. Oi! Karaan lähtee. Arssi. Sehän myy melkein 2 tonnia. Nyt mulla on semmonen pieni kutina, että tästä vikasta paketista, tokavikasta paketista tulee kyllä aika jotakin messenä. Kohta tuohon kolahtaa 93 kokonaisuus. Valbueno. Tämä mies on Ranskan joukkueen pelaaja. Sai kesän MM-kisoissa palotillit ja nappulakengästä päälle. Ja nyt saan itse kontrolloin käteen 5 tonnin paketti. Laitan silmään kiinni, kun mä olin silmään kiinni discardoin paketti. Oliko se kaveri kiven näköinen? Se oli muuttunut kiveksi se kaveri. Siinä ei enää ruumiinvärejä paljon jäljellä.
Quicksilver tämmönen kolikkopake. No, vielä katsojien kunniaksi avaamme tässä lopussa yhden. Pakkalaisimme Team of the Week. Korvaisi tämän. Ripa. Vai miten hieno toista. Oho. Laitoin sen vaihtoehdossa kuva. Mitä? Kuinka se kappaletta? Reedimaanne. Tää on loppuun vielä avaamme yhden. Emme avaakaan. Tässä lopussa vielä haluaisin kertoa teille, miten minun tänään tapahtui Kaadun jäämäessä. Tykätkää, jos otatte osaan vahinkoihin, niin sehän onkin siitä. 85 pase. Avaan vielä 2 bronssapakettia. Emme edes voi olla varmoja, voimme saada informi tällä bronssapaketista. Tää on kyllä aika Helsingborgs, melkein kuin Helsinki. Lähetän sen meidän joukkueeseen. Tiedämme, että tarvitsemme sitä vielä joskus. Avaamme vaihtoehteen 400 pakettia, niin saadaan sitten niille 2. Gei tuli näköjään 2 ulos. Siis paketista ulos. Mutta eikö tämä rasistinen vitsi? Saamme vielä yhden 400 sinne paketin. Diskardauspaketti. Frunz pelaa, Silver pelaaja. Voiko siis kultapäkistä saada platinapelaajan, jos oikein tuuree? En tiedä. 87 kulta. Ikävästi jää. Hei. Se oli Topi X-Täri, Rot MG materiaalia joskus tulossa. Mutta ennen kuin lähdette, niin tutkitaanpas tämän viikon Team of the Weekia. Aloitamme vaihtopenkiltä. Valve, Pase, 67. Hypätäänkö vähän eteenpäin? Siellä on näköjään Benzema. Hei puli hei. Hyvät ystävät. Ehkä me sitten taas. Oho, mutta ennen kuin lähdette, niin haluaisin vielä huomioida, että Joe Vellerikin on päässyt näköjään. Tiedätte kukaan Joe Veller? Hän on suomalainen YouTubettaja. Oho. Heippa hei. Oho.